Hartialihasten venytys. Hyvä istuma-asento, hartiat rentoina, käsivarret sylissä. Kallista päätä etuviistoon, vie leuka kohti oikeaa kainaloa. Pidä venytys 20 sekuntia. Venytys tuntuu vasemmassa hartiakulmassa. Tee sama venytys toiselle puolelle. Toista venytykset vuorotellen kummallakin puolella yhteensä 3 kertaa. Kaulan etupuolen lihasten venytys. Hyvä istuma-asento, hartiat rentoina. Taivuta päätä sivulle hartiaa kohti ja kierrä kasvot päinvastaiseen suuntaan. Nosta samalla leukaa hieman ylös. Pidä venytys 20 sekuntia. Venytys tuntuu kaulan etupuolella. Tee sama venytys toisella puolella. Toista venytykset vuorotellen kummallakin puolella yhteensä 3 kertaa. Ison rintalihaksen venytys. Seiso seinän vieressä, seinänpuolinen jalka askelen verran edempänä. Oikea olkavarsi hartian tasolla, käsivarsi kyynärpäästä koukussa ja kyynärvarsi seinää vasten. Kierrä vartaloa vasemmalle, pidä kyynärvarsi edelleen seinää vasten. Pidä venytys 20 sekuntia. Venytys tuntuu olkanivelen edestä rintaan. Tee sama venytys toisella puolella. Toista venytys vuorotellen kummallakin puolella yhteensä 3 kertaa.